Kazakstanin Sabina ASHIRBAYEVA. Hän on 18-vuotias, tulee Shymkentistä ja häntä valmentaa entinen rytmisen voimistelun huippu Alia Yusupova. Sabinahan taistelee suomalaisvoimistelijoiden Katjan ja Jougin. Tapaan sitten siellä Rion test-eventissä noista viimeisistä olympiapaikoista. Hänen voimistelussa kannattaa kiinnittää huomiota erittäin korkeihin nilkkoihin tässä piruetissa, mahtavassa asennossa. Korkealla päkiällä hän pyörii noita piruetteja. Puhdasta, kaunista voimistelua häneltä. Jalat on viimeiseen asti ojennettu. Hyvä suoritus häneltä, aivan tuo kärki sieltä vielä erottaa hänet siitä, että siellä ei ihan niin vaikeita välineteknisiä liikkeitä, masteryliikkeitä, riskejä nähdä, mutta hyvin puhdasta voimistelua. Ja ASHIRBAYEVA on kilpailut naisten sarjassa vuodesta 2014 lähtien. Ja tässä vielä tätä hänen notkeutta ja upeaa piruettitaituruuttaan. Kisa johtaa siis Dina Averina, hänellä pisteet 18 ja 1 5 0. Ja sitten saadaan ASHIRBAYEVAn pisteet, ne ovat 17 5 5 0.